Goldilocks, tervetuloa Toivola Liveen. Ihanaa, että olet täällä. Ihana olla täällä. Elävän yleisön edessä. Ja mä jotenkin heti rupesin miettimään sitä, että kun tämäkin porukka tuossa jonotti jo etukäteen, että pääsee sisään ja nimenomaan tulossa sun keikalle, niin miltä se susta artistina tuntuu, että ihmiset ihailee, kiinnittyy sun musiikkiin, saa siitä asioita? Se ei ole kuitenkaan sulle niin, se on aika tuore asia kuitenkin. Kyllä. No siis minulla on tosi niin kuin, etuoikeutettu olo siitä ja totta kai semmoinen niin kuin, että ihanaa, että ihmiset välittää ja tykkää minun taiteesta. Hirveätähän se olisi kaikki vaan vihais. Niin. että ehdottomasti positiivisen puolella silloin. Mutta onhan se niin kuin siis häkellyttävää myös. Niin justiin. Mennään ihan lyhyesti ehkä jotenkin semmoisen sun musiikillisen matkan alkuun. Ja muistat sä, miten musa tuli ylipäätään sun elämään? Muistan hyvinkin, koska se perheen toimesta pakotettiin. Minun vanhemmat ei varsinaisesti itse niin kuin soittaneet mitään instrumentteja tai laulanut tai muuta, mutta oli semmoisia niin kuin musaa vähän niin kuin nörttejä, varsinkin iskä. Että tosi paljon kuunneltiin, se oli hyvin rajattu, mitä sai kuunnella. Bob Dylania sai kuunnella, Pink Floydia sai kuunnella, Jethro Tullia, äiti sai soittaa Patti Smithia, Janis Joplinia. Mua rupesi heti kiinnostaa, että mitä ei saanut kuunnella. Aika montaakaan juttua ei saanut kuunnella. Siis muistan hyvin, olisinko minä ollut minun ehkä 11-vuotissynttärit. Minä pyysin iskältä siis Cheekin levyä, joka oli just tullut. Se oli silleen, että okei, hän käy kattoon. Niin kuin, ei hän tiennyt kuka on Cheek tai minkälaista musiikkia se on. Hän varmaan ajatteli, että sitä hänen musiikasvatus on, niin kuin, että se on jotakin semmoista, mistä hän keksii. Niin, että se on kantanut hedelmää. Joo, se on kantanut hedelmää. Ja sitten hän tuli sieltä levykaupasta. Ja minulla oli vielä äiti laittanut semmoisen pyörimän tai semmoisen diskopallon, missä ne värit. Mä otin laittaa se huonekivaksi. Mä oikein ootin, no niin, nyt saadaan laittaa niinku Cheekin tyylin sokka irti soimaan. Ja isä oli silleen, joo siis, sitä paskaa mä voin ostaa. Et sitä en mä pysty ostamaan. Mutta hei, että nähdään puolivälissä ikään kuin, että siis mielestäni se on, että Michael Jacksonin, niin kuin, että tässä on hyvä popmusiikki. Että tämä on ihan ok tälleen synttärijuhliin. Niin, joo. Toimiko Michael Jackson? Siis minä tykkäsin siitä. Mahtavaa. Okei, että ihan Cheek kuitenkaan vähän erilainen. Mitä Cheekille kävi? Kuuntelit sitä salaa jossain? Sitten salaa kuuntelin ja näin, mutta Mä en tiennyt, että Cheekki voi olla näin kuumaa kamaa, että sitä todella täytyy piinotella jossain. Joo, se oli todella. Ja sitten minulla oli myös tämmöinen Justin Bieber-vaihe, mikä oli siis minun iskälle hyvin vaikea niin kuin arka paikka. Mutta sitten minulta alkoi kyllä ehkä ennen kaikkea kiinnostaa myös tässä, niin kuin, mitä minä sanoisin, 11-12-vuotiaana niin kuin show business. Minä oikein mietin, että että niin kuin musiikki on yksi juttu, mitä kaikkea minä voinkaan tehdä. Ja minä harrastin niin kuin kesäteatteria ennen sitä monta vuotta ja niin kuin näyttelemistä. Ja se on edelleen sellainen asia, mitä minä, niin kuin, taiteen kaikki muodot niin kuin kiinnostaa minulta. Mutta sitten jotenkin musiikissa ehkä tuli itselle semmoiset suurimmat oivallukset sit yläasteella, niin kuin se kirjoittaminen ja myöskin ehkä, että miten musiikin ympärille voi luoda semmoisia kokonaisia tavallaan maailmoja, niin kuin oli se sitten musiikkivideoissa tai lavaesityksessä tai tulkinnalla, vaan laulamalla tai niin se niin kuin vei kyllä sitä mukanaan. Mutta heti kun sä sanot sen, niin se on musta kauhean tunnistettavaa, että jotenkin jos ajattelee sun artistina sun musiikkiin, niin se on ihan totta, että se on niin kuin semmoinen kokonaistaideteos, niin mä jotenkin ajattelen. Ja siellä on niin kuin monenlaisia ulottuvuuksia. Vielä avautuu enemmän nyt, kun sanot sen. Kyllä. Mikä on tähän mennessä isoin asia, mitä musiikki on sulle antanut? Tosi paljon esimerkiksi niin kuin ystäviä. Ja niin kuin tavallaan minun työn kautta minä olen saanut, niin kuin, ehkä se on niin kuin poikkeuksellista niin kuin musiikin tekemisessä se, että kun se on tosi auki tavallaan, kun sä tulet sinne työpaikalle. Että tavallaan minun työssä artistina ja kirjoittajana niin se on oikeastaan, niin sitä oikein mehustellaan silleen, että jos sulla on paskapäivä, niin silleen mahtavaa. Tästä saadaan niin hyviä juttuja irti. Tai että sulla on traumaattinen ero, kerro lisää. Et siinä päästään eri tavalla silleen jotenkin tosi niin syvälle.
luomaan niitä ihmissuhteita ja varsinkin ehkä aikuisiällä. Toki mä oon myös hyvin semmoinen kiintyvä ihminen, että minulla on suurin osa sitten minun myös ystäväporukasta on semmoisia, ketkä on ihan eskarista asti ollut minun ystäviä ja on edelleen tähän päivään asti. Ja sitten on nämä niin kuin työn kautta tulleet uudet ystävät aikuisiällä, niin se on niin kuin ehdottomasti isoin. Ja sitten toki niin kuin myöskin, no kun minun veli on minun vastaava tuottaja, niin onhan se niin kuin, tavallaan myöskin se, että saa oman sisaruksen kanssa niin kuin jakaa sitä taiteen luomista ja kaikkea mitä siihen liittyy, niin se on myös niin kuin tosi arvokasta. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin aika paljon kun musiikkia tehdään, niin se on usein niin kuin sitä tehdään ryhmässä tai jonkinlaisessa yhteisössä. Onko se ollut sulle alusta asti luontaista tai miten? Kun mä ajattelen vain kirjoittajana, mä enemmän kirjoitan kirjoja, niin sehän on kauhean privaattia. Ja siinä on nimenomaan se, että sä tosi pitkään muhit niitä asioita yksin ja on valtava kynnys jakaa. Ja sitten tuntuu, että se musa lähtee niin kuin ihan toisenlaisesta dynamiikasta, että sä oot heti siellä tavallaan monen mielipiteen risteyksessä. Vai? No joo, siis se on mielenkiintoista. Ehkä silloin, kun minä niin kun ensimmäisen kustannussopimuksen kirjoittajana tein, minähän oli 17 ja minä en jättänyt lukiota kesken, vaan tein sen etänä loppuun. Mutta siis muutin Helsinkiin ja aloin tekemään näitä tämmöisiä sessioita. Ja sitten minun ensimmäinen sessio oli se, että joo, että ne tulisi niin kuin Teemu Brunila. Hän tulee nyt arvostelemaan jotain niin kuin minun tämmöisiä ihan hirveitä kirjoitelmia, että ei, että siinä jotenkin tuli alkuessa hirveän kova se paine ja silloin minusta tuntui, että minä niin kuin alkuvaiheessa sulkeuduin, koska tilanne oli täysin uusi ja minä en oikein uskaltanut jakaa niitä minun ideoita, minä olin vaan hyräili yksin sen, niin kuin, toivottavasti kukaan ei edes tyylin kuule niitä mun ideoita. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun se tilanne kävi tavallaan luontevammaksi, niin niiden ideoiden jakaminen helpottui. Ja siinä auttoi tosi paljon myös sit minun veli, koska hän opetteli silloin samaan aikaan niin kuin tekemään pop-tuotantoja. Niin sitten oli se, että okei, loistavaa, hyvä, että kun sinäkin vielä räpellät noita omia juttuja, niin minä voin räpellä näitä omia. Että siinä ei ole semmoista kynnystä, koska tavallaan pystyy jotenkin kehittymään niin kuin ikään kuin yhdessä samanaikaisesti. Niin se auttoi kyllä tosi paljon. Tämä on tavallaan raju kysymys, mutta koet sä, että onko musiikilla ollut joku hinta? Tai artistiudella? No, todella. Siis hinta on. Mutta siis niitä hintoja on vähän sellainen monenlaisia, että kyllähän se on aina niin kuin kaikessa. Että kun se et voi olla niin kuin minä voi olla 15 paikassa valitettavasti samanaikaisesti. Sehän on ihanaa, jos vois. Mutta se ei ole mahdollista. Ja sitten myöskin, että pitää tunnistaa ne omat vahvuudet. Että kun minäkin olen ihmisenä perfektionisti ja sitten minä haluaisin niin kuin pitää kaikki langat käsissään. Mutta sitten jotenkin on pakko niin kuin päästä irti ja opetella luottamaan. Ja se on ollut niin kuin prosessi, niin kuin että itseni kanssa olen nyt käymään tämän prosessin. Ja myöskin se on ollut ihanaa, sit kun sen on oivaltanut, että hei, että totta kai joku, joka on erikoistunut, oli se sitten vaikka äänitekniikkaan tai on erikoistunut vaikka visuaaliin tai hiuksiin tai meikkiin tai johonkin muuta. Se on hänen leipätyö ja hän tietää siitä paremmin kuin minä, että minun täytyy osata niin kuin luottaa. Sitten se on kyse siitä, että sinä löydät ne oikeat ihmiset, kehen sulla on hyvä fiilis luottaa ja ne tietää, mikä sun juttu on ja ne osaa tehdä siitä sun näköistä ilman, että minun tarvii siellä niin kuin mikromaakeroida. Sulta on ilmestynyt esikoisalbumi Two of a Kind, onneksi olkoon vielä. Kiitos. Mä luulen, että oli aika paljon ihmisiä, jotka odotti sitä ja se on ihana albumi. Kiitos. Haluatko vähän kertoa, että mitä se albumi merkitsee sun uralla just tässä hetkessä, että se on ulkona ja että sä oot tehnyt sen? Minulle tämä on vähän niin kuin uran alkupiste ja tämän, niin kuin, tai tämän ensimmäisen chapterin päätepiste, jos se käy järkeen. Vähän niin kuin luku 1 tietyllä tavalla. Se on musta kiinnostava ajatus. Mä en tiedä jotenkin, että kun esikoisalbumi, niin voisi ajatella, että se on kaiken alku. Kyllä. Ja sitten tavallaan sä ajatteletkin, että siihen ehkä joku kaari päättyy. Niin. Joo, että ensimmäinen luku päättyy. Mitä sulle merkitsee yhteisö? No, yhteisö merkitsee minulle niin kuin paljon ja niin kuin tavallaan, no just ehkä toi, kun reissaa niin paljon ja tavallaan minulle ehkä niin kuin, että kun minulla ei ole se, koti ei ole semmoinen, että okei, että minulla on joku selkeä paikka, koska minä yksinkertaisesti matkustan niin paljon, niin se minun koti tulee niin kuin niistä ihmisistä, että minä tiedän, että okei, minun
että minulla on niin kuin monta yhteisöä vähän niin kuin eri maassa ja eri paikoissa. Ja sitten myöskin minun niin kuin musiikin ympärille on ollut ihana huomata se porukka, mikä on sen löytänyt, että jotenkin on tosi paljon niin kuin, eri-ikäisiä, erilaisista lähtökohdista, eri maista kotoisin, silleen niin kuin, että jotenkin sekin on ollut silleen ihan mieletöntä huomata. Viimeinen kysymys. Mistä saat toivoa juuri nyt? Siis ihan vaikka semmoinen, niin kuin, että okei, että sä hymyilet jollekin, joku hymyilee sulle takaisin. Että ne on tosi niin kuin, tavallaan pieniä juttuja. Arjen niin kuin, jotenkin pieniä hetkiä, mitkä antaa toivoa. Hei, kiitos tosi paljon tästä hetkestä. Ja kohta päästään musan äärelle. Kyllä. Kiitos. Kiitos.